En ollut itse asiassa aikaisemmin käynyt eduskunnan kirjastossa, että mä sain tietää tästä tutkijapaikkamahdollisuudesta niin yhdeltä toiselta tutkijalta täällä. Tutustuin paikkaan eduskunnan kirjaston nettisivuilta, jossa oli tosi hyvin mun mielestä niin kuin kerrottiin, mitä mahdollisuuksia täällä on ja mitä palveluita tää tarjoaa, niin se vakuutti ja sitten mä laitoin hakemuksen ja on ollut kyllä tosi hyvä, että on ollut tyytyväinen tähän. Tällä hetkellä mä tutkin puolueiden vaikutusta ja tavoitteita kaupunkisuunnitteluun, miten ne tavoitteet muodostuu siellä poliittisissa prosesseissa. Eli hyvin yksinkertaistaen niin kuntapolitiikka ja kaupungistuminen on sellaiset aiheteemat, joita tällä hetkellä tutkin. Ja Helsingin kaupunki on yksi ja Tampere ja Turku ja Oulu on tällä hetkellä sellaisia, joita tutkitaan tai tutkin. Joo, siis sen takia juuri tutkin tätä kaupunkisuunnittelua, koska se on pitkän aikavälin niin kuin tavoitteet ja siinä just punnitaan sitä, että miten puolue haluaa niin kuin pitkällä aikavälillä kehittää kaupunkia, että miten se näkee, että joku, että minkälainen kaupunki on niin kuin 20-30 vuoden päästä. Että just nämä niin kuin on mun mielenkiinnon kohde, että miten, mihin suuntaan puolueet haluaa kehittää kaupunkeja. Et oma käsitys tällä hetkellä on, niin Suomessa on kaupunkisuunnittelussa otettu paljon enemmän huomioon niin kuin sosiaaliset kysymykset ja tavallaan kaupunkien niin kuin tällainen segregaatio ei ole päässyt niin pahasti räjähtämään käsiin kuin esimerkiksi Ruotsissa tai oikeastaan Suomessa voi sanoa, että ei ole ollenkaan päässyt. Että Suomessa on tosi tasapainoinen. Sen sijaan alueiden välillä on tällä hetkellä eroa. Yleisesti kannustan kaikki lukemaan puolueiden historiaan liittyviä kirjallisuutta, niin sitä kautta ymmärtää aika hyvin puolueiden nykykäyttäytymistä tai pystyy peilaamaan, että miksi joku puolue pitää tiettyjä teemoja yllä ja miksi se puhuu tietyllä lailla tai miksi sillä on tietyt tavoitteet. Siis kyllä mä koen tämän tosi hyväksi tämän paikan, että täällä saa niin kuin rauhassa keskittyä siihen tutkimukseen ja sitten täältä on myös hyvät kirjavalikoimat, että täällä on paitsi niin kuin muuten tutkimuskirjallisuutta, niin myös sitten niin kuin valtion raportteja, mutta myös ilahduin siitä, että täällä oli myös esimerkiksi kansainvälisiä raportteja, kuten OECD:n jotain raportteja esimerkiksi globalisaatiosta ja työllisyydestä niin globaalilla tasolla, niin se oli tosi iloinen yllätys, että täällä on kyllä ollut siinäkin mielessä saanut hyvin materiaalia tähän tutkimukseen, mutta sitten on ollut myös hauska tutustua muihin tutkijoihin, jotka niin kuin tekee ihan eri aiheista väitöskirjojaan tai muuta tutkimusta, että se on ollut myös ihan mielenkiintoista. No, eduskunnan kirjastossa on kyllä mun mielestä niin kuin monen muuhun kirjastoon verrattuna niin tosi hyvät ja kattavat palvelut. Tykkään siitä, että miten täällä myös se Suomen parlamentarismin niin kuin historia näkyy, mutta voihan sitä tuoda aina vähän enemmän sitä historiaa, eduskunnan historiaa ehkä myös kirjastoon näkyviin. Mutta ehkä sellainen myös tuli nyt äkkiseltä mieleen, että e-kirjoja voisi olla ehkä vähän enemmän, että niitä ei ehkä ole niin paljon verrattuna moneen muuhun kirjastoon. Kokemuksena oikein hyvä, että kannattaa, jos miettii jotain, mihin tulla lukemaan pääsykokeisiin tai tekee kouluhommia tai muuten vaan Helsingissä haluaa viettää aikaa, niin kyllä eduskunnan kirjasto on ehdottomasti käymisen arvoinen paikka. Jos on niin kuin turistimatkalla jossain ulkomailla, niin kyllä siellä pääkirjastossa tulee yleensä käytyä ja muutenkin aktiivinen kirjaston käyttäjä aina ollut, että aina kun olen tehnyt jotain kirjoitusjuttuja, niin yleensä olen mennyt kirjastoon tekemään, että nyt en ole vaan sattunut aikaisemmin eduskunnan kirjastossa käymään, mutta hyvin paljon niin kuin eri kaupunkien kirjastoja ja yliopistojen kirjastoja on tullut hyödynnettyä. Joo, silloin kun tavallaan on jaksamista pitkän lukuurakan jälkeen, niin kyllä tulee luettua, että erityisesti fantasiakirjallisuutta, että se on tosi hyvää tasapainoa kaiken tiedekirjallisuuden rinnalle, kun sitten mennään ihan eri maailmaan ja se on ihan erilaista kirjallisuutta, niin se on, näen, että se toimii tosi hyvänä vastapainona sitten. Ja sitten tällaista kevyempää tiedekirjallisuutta tulee luettua, että jo ihan eri aiheeseen liittyen, että nyt tulee sellaista Suomen metsäpolitiikkaa käsittelevästä kirjasta, joka on tehty sellaisella journalistisella tyylillä, niin se on sitten taas ihan eri aihe, mitä itse käsittelee, niin